it's too early to determine exactly what caused the damage of these the pipeline and the cable. There are ongoing investigations, and until they are finalized, I think it's a bit too early to tell. If it is proven that this is a deliberate attack on allies' critical undersea infrastructure, this would be a very serious incident, and it will be met by a united and determined response from NATO. Alustavan arvion mukaan havaittu vaurio ei ole voinut syntyä putken tavanomaisen käytön tai paineenvaihtelun seurauksena. On todennäköistä, että vauriot ovat seurausta ulkopuolisesta toiminnasta. Suomen viranomaiset ovat KRP:n johdolla käynnistäneet asiasta tutkinnan.